Ja, aber was nicht. Bare pärdistä, niin käyvän vaje pärdistä, niin to vaje pärdillä posti vaje pärdillä. Vaje pärdillä käyvän paita. Posti vaje pärdillä. Posti vaje pärdillä. Postia vaje brödille käyvän. Posti vaje brödille. Night Rideri lampuja posti. Night Rideri lampuja. Night Rideri lampuja posti. Onko Night Rideri lampuja posti? Night Riderin lampuja. Night Riderin lampuja käyvä. Lampuja käyvä Night Riderin lampuja pois. Night Riderin lampuja. Siinä on tota kirjeitä on minun plekkiin. Joo.